Jeps. Tänään tuli postista aika mielenkiintoinen lähetys. Katsotaas. Näin tuossa pakkotoiston etusivulla oli video, jossa Mike pössyttelee tuommoista sähkötupakkia. Kyllähän sitä heti piti kokeilla, että miten tää oikein sähkötupakka toimii. Ei muuta kuin nettiin vaan tilaamaan tota noin. Aloittelijalla aluksi vähän ongelmia siinä, että minkäs laitteen sieltä ostais, mutta ei hätää, e-savuke.com-foorumi. Löytyi paljon tota noin, aloittelijalle niinku suunnattuun materiaaliin, sieltä löytyy aika selkeästi, että mitä kaikkea sen tarttis. En halunnut mitään pikku starter-settiä. Tilasin jotain ihan muuta. Katsotaan, siellä on laturi. Laturi, jes, sitä tarvitaan. Sitten täällä on joku pikkupullo. Freedom Smoke USA. Candy Apple. Se olisi niinku sitä e-nestettä. Sitten on Atomized Cartridge. En oo ihan varma mikä se on, kun on näin aloittelija. Siellä olisi jotain kamaa, katsotaas. Lisää pikkupulloja. Siinä on jotain makuja. Mikäköhän tämä on? Se selviää ihan just. Tuo on vielä joku. Decadence. Katsotaas. Drip-tippi. Ja se olisi paketti siinä. Täällä pitäisi olla se itse laite sitten, mitenköhän mä saisin tän. Katsotaas, voi olla, että tästä tulee pitkä video tai sitten ei tule. Mutta jos mä jaksan rekisteröityä sinne e-savuke.com-foorumille, niin sit varmaan laitan tähän videoon jotain linkkiä. Katsotaas. Ei tää nyt oo okei. Pikkasen jännittää tää touhu, että mitä tästä tulee. Tässä olisi Wow, se on aika hieno muuten. Tää olisi nyt sitten itse tää niinku laite. BV50N. Tämmönen paristo. Tää on käytännössä se paristokotelo, mihin se paristo sit tulee kiinni. Katsotaas. Tuohon laitettais niinku atomisaattori. Ja tossa on tommonen naksuteltava pikku nappi. Se nappi näyttää, että se toimii ihan jees siinä. Sitä mä en tiedä mihin tän. Aha. Katsotaas. Kyllä, se aukee näin ja sinne laitetaan paristo sitten. Se on tosiaan mitään pikku aloittelijoiden vehkeitä. Mä haluaisin saman tien kunnon jöötin, mistä tulee kunnolla sitä savua. Täällä on lisää näitä nesteitä. Meitsi on ihan randomilla tilan. Siinä olisi espresso. Katsotaan nyt tarkentaa siihen. Doppi on espresso 24 mg. Ultrafire 3,7 volttia. 17670 akku. Se käsittääkseni toimii tuossa laitteessa. Ja sitten olisi, tämän pitäisi olla 18650 akku. Mitä se sanoit, se olisi 1400 mA per tunti, 3,7 volttia. Tämmöisellä pitäisi pystyä huomattavasti pitempään niin kuin hönkimään sieltä niitä kaasuja. Tuolla on jotain. Nämä on käsittääkseni sitten noita atomisaattoreita. Mutta ne pitäisi täyttää ja kaikkea semmoista, niin katsotaas mitä täällä pussissa. Aha. Dual coil. No niin.
nää oli sit tämmösiä, mitä mä vähän niinku foorumilta kattelin, että saattais olla kiva juttu. Eli matala vastuus 1.5 ohmia dual coil härpäke. Eli siellä on kaksi vastusta käytännössä sisällä. Ja se, että se on matala vastus, niin sieltä pitäisi tulla paremmista savua sitten. Hopea värin. Se on kyllä hieno. Ja tämähän näyttää todella makealta, jos sen laittaa tuohon tähän meitsin laitteeseen sitten. Laitteeseen ruotaa se kiinni. Tekisi mieli jo vähän vedellä tältä savuja. Mutta sitten se pitäisi vaan täyttää tää, mitenköhän se ensikertalaiselta. No niin, mutta sehän menee siihen. Todellakin. Noin. Kokeillaan sitä, toimiks tää akku tässä laitteessa. Ultrafire mahtuu sinne. Tää on tää, mikä mua jännittää, että mahtuuks tää. Se mahtuu ihan hyvin. Oho, mut se jäi jumiin sinne. Se on nyt jumissa siellä. Tää on sit just tämmöstä. No, mut hei. Olkoon siellä. Itse asiassa. Eihän mä saa tätä kiinnittää. Toi ei meettä. Tää Metsin projekti tyssäs nyt tähän. Täytyisi jollain tunkea toi pois tuolta. Mutta ei siinä. Pieni teknisiä ongelmia heti alussa. No, never mind. Katsotaan. Täällä olisi lisää 50. Atomized cartridge. Aha. Eli tää olisi nyt tämmönen cartridge sitten. Mikäköhän suomeksi onkaan patruuna. Eli tän idea käsittääkseni on, että tänne sisälle heitetään tää kytketään tommoseen atomisaattori ja tänne sitten tiputellaan nestettä. Joo, sieltä putosi joku tulppa sisälle. Joo. Noin. Saa nähdä, miten tää ensi kertalaiselta onnistuu. Tähän ei nyt sit sopisi tää mun drip-tippi. Mutta sen ei niin hirveästi oo väliä. Ja sit tulee näköinen härpäke. Kummikohan päin tää oikein muuten? Jos tätä nyt kattois tähän atomisaattorin, toi pitäis tosta repiä irti. Kai se sinne jotenkin päin sitten menee ja sitten vaan sauhoitellaan siitä, mutta tässä välissä meitsi korjaa ton hitsin akku. Jumbar. No niin, jatketaan. Sain onnistuin sen akun saamaan ulos tuolta. Se on aika helppo, tuolta pohjasta työnsä pikku neulalla sitä vähän sen. Ja siellä on nyt sitten tää Ultrafire 17670 akku sisällä, mikä se mahtuu paljon kivemmin sinne. En tiedä, onko siinä mehuja kuinka paljon siinä akussa skulaksi. Mutta ei siinä auta kuin kokeilla. Eli tässä on nyt tämmönen dual coil karto. Ja meitsihän tekee tätä hommaa ensimmäistä kertaa elämässä. Katsotaan Decadence. Jeps. Aprikot. 24 mg nikotiinia siinä. Ihan randomilla tilasin nesteitä. Ja tätä mehua nyt sit pitäisi tiputella vähän niinku tohon sivulle. Niin että se menee valuu sitten sinne. Valuu tonne sisälle sen neste sitten. Tässä pitäisi kyllä semmoset makrolinssit olla, että tätä näkis, mutta tonne tiputellaan aprikoosin tuoksu. Tähän kuulemma menee hyvin paljon näitä. Ja sitten tätä pitäisi antaa odotella jonkun aikaa, että se tippuilee sinne pohjalle asti sen neste. Kuivia höyryjä on kuulemma todella ilkeä sauhoitella. En tiedä, en ole kokeillut ikinä. Ensikertalainen kyseessä. Kyllä tää vähän jännittää tää homma kieltämättä. Siellä on nyt aika paljon sitä nestettä.
kymmeniä tippoja. Taisko 10 tippoa just? Menisköhän se sinne jo. Aika jännällä tuoksu. Paluisi sinne pohjalle. Pistetään vielä 4 tippoa. Antaa valoa. Joo. Mutta tän kanssa mä teen nyt tämmösen homman, että mä laitan tän tulpan tähän päälle. Noin, siinä on tulppa. Olikohan toi? En oo ihan varma, oliks tää alkuperäinen suoja, mutta laitetaan se nyt siihen. Sitä tätä pöydälle tippumaan. Mutta nyt tässä välissä vois kokeilla tota noin tämmöstä normi. Tai niinku normi atomisaattori. Tai ihan tavallinen atomisaattori. Mä en osaanko mä käyttää sitä. Ja katsotaas, nyt tässä olisi meikäläisen tilaama drip-tippi. Jos se tohon pitäisi saada, niin se olisi kyllä todella tiukka. Kyllä se siihen menee. Kyllä mä sen siihen kiinni saan, ei siinä ole mitään ongelmaa. Vähän mietin, että tännehän voisi, tässä voisi nyt sitten kokeilla sitä suoratiputtamista, eli drip-tippausta. Kuulostaa ainakin omasta mielestä aika jännältä. Varokaa ensikertalainen liikenteessä. Hei, metsi kokeile. Ruotaan tää atomisaattori kiinnittää akkuun. Noin. Se tekee jonkun äänen sieltä. Hui, tää on muuten jännä. Tiputetaan. 1, 2, 3 tippaa tonne. Sitä ei ku soutella. Hitto viekka. Sieltä tuli jotain. Maistui ihan persikaletta. En tiedä, onko se nyt liian kuiva tai jotain, ja kuinka paljon höyryä tulee yhdestä tuota. Kyllä se tuntuu tuolla kurkun päässä. Pistäis vähän lisää. Okei, jatketaan testailua. Candy Apple. En ole tosiaan varma, miltä tämän pitäisi maistua, miten tämän pitäisi toimia. Mutta tiputetaan tuonne 1, 2 tippaa. Tiputetaan 3. Jännä maku tulee sieltä. Ei mitään haju. Aika hyvä malu, kyllä. Oikein mukava. Tässä siis tämmönen normi atomisaattori ja drip-tippi tässä meikäläisen härpäkkeessä kiinni. Höyryä ei nyt niin hirveästi tuu tästä. Mutta ihan jännä. Kurkussahan se pistelee aika kivasti tää ääni meinaa mennä. Yksi tippa noin. Ei tule hirveästi sauhua tällä drip-tippauksella, ainakaan tällä atomisaattorilla, mutta
Mutta joo, aika jänskäs kyllä oli. Nyt kokeillaan sitä, että onko siellä vielä paljonkin nestettä tuolla sisällä. Valukas muuten tuolta. Ei näytä valuvan tuolta vuotavan mistään. Painetaan nappulaa. Noin. No niin, hei, nyt rupes muuten tulla. Makuna siis tämmönen pikku testeri. Freedom Smokes Candy Apple. 24 mg laa nyt, mitä Esik Wizardilla oli siellä varastossa. Tää on nimittäin aika hyvin tuntuu kurkussa. Ja kyllä näistä savuja tulee. Pikkasen on niinku hakusessa nyt. Se muuten tuntuis, että se olisi vähän nikotiinia. Joo, mutta laitetaan sitten toi hetkeksi esitellä näitä muita juttuja. Tosiaan akkua varten tilasin laturi tässä. Trustfire laturi. Ja tosiaan aloittelija, kun ollaan ensikertalainen, niin en näistä hirveästi tiennyt, mutta tämä laturi kyllä toimii. 1.8500, 1.8650. 14500, täällä voi käytännössä mitä tahansa akkuja ladata. Ainut ongelma tässä vaan oli, että ei ollut EU-plugia tuolla, niin tulee sitten tämmöisellä jenkkiplugilla. Jenkkiplugi, siinä. Hätä ei ole tämän näköinen, verkkokaupassa tämmönen adapteri. Noin. Nyt saa jenkkilaitteen kiinni suoraan tämmöiseen EU-plugi. Tämmönen laite, tänään täytyisi olla täysin laito, niin tällaisia saisi myydä, koska nyt tähän jengi menee ja tunkee niiden jenkkilaitteet 110 volttia sitten. Niin kuin tonne suomalaisen sieltä tulee sitten reilu 200 volttia. Nehän kärähtää sitten. Tällä laitteen ainakin niin kuin nettisivujen tietojen perusteella pitäisi olla, katsotaan, input 100-240 volttia. 100-200, eli sen pitäisi toimia. Ihan no problem. Täällä meikäläisi sittenkin sähkövirralla. Siinä ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Tänne sit vaan, ei kun nyt laitetaan akku sinne. Plus menee tonne ylöspäin. Noin. Saa akut sit ladattua sillä ja tosiaan mitkä tahansa akut sen ei ole niin. Mutta tässä kun oli tää normi atomisaattori. Ja sinne tiputtelin suoraan niitä höyryjä. Mikäköhän pää tohon menee? Laitan sen vaikka tommoseen hetkeksi. Nyt sit kokeillaan tällä dual coil -kartomisaattorilla, johon on jo nesteitä tiputteltu sinne. Aika reilusti mä luulen. Aika reippaasti tuli niitä laitettua. Nyt se mikä tässä jännittää on, että toimiiko se meikäläisen drip-tippistä ton kanssa. Eli tää drip-tippi sitten. Hetkonen. Joo, eli siis tää dual coil -kartomisaattori. Ja se tosiaan tuolla drip-tipillä. Katsotaan, sieltä tulee vähän nestettä tuolla talapuolta, mikä ei varmaan ole hirveän hyvä juttu. Perse. Saa kuivata sitä. No. Tökätään se kiinni tähän laitteeseen. Se on muuten vähän vinota. Noin. Kyllähän sieltä sauhui tulla.
ulospäin, johonka se ei tullut nyt. Ja siellä siis toi aprikoos, tarkemmin, please, 24 milligrammaa. Jees, äsken oli normi atomisaattorista, nyt taitaa olla low resistance. Mä tiedän, kun näissä ei mun käsityksen mukaan minkäänlaisia merkintöjä. Tilasin kaksi, toinen oli low resistance, toinen oli normi. Ja näin aloittelijana ensimmäinen virhe unohtui pestä ne atomisaattorit. Ne kun pitäisi pestä vähän sen, kun niitä käyttää, mutta... Kivasti tulee savua. Ja tämä olisi nyt tässä käsittääkseni low resistance, koska tästä tulee huomattavasti enemmän sauhoja tuosta äskeisestä. Kuten näkyy. Ja makuna on tässä nyt sitten Candy Apple. Candy Apple 24 milligrammaa. Nikotiinia kyllä se 24 milligrammaa. Ainakin meikäläiseltä tuntuu pikkasen liian kovalta. Oikein mukavaa touhua tää on. Jees, 50 tää normi, normi atomisaattori. Ja siinä on sitten tommonen kartridge perässä, en nyt onko se karto sitten suomeksi, karto se taitaa olla. Tästä mä kyllä tykkäsin, eli hopeavärinä triptippi ja siinä sitten dual coil low resistance kartomisaattori, kartomizer, eli se on ikään kuin yhdistetty tämmönen cartridge ja atomisaattori, mutta samassa paketissa ja tähän yhteen tämmöiseen kartomisaattoriin, kartomaiseriin meni niitä tippoja nyt sitä aika reippaasti, ainakin parikymmentä tippaa, ellei reilumminkin, jos tähän mahtuu vaan noin 5-10 tippaa. Maistavaisi vähän Candy Apple taas. Ihan hyvät sauhut tulee tälläkin kyllä. Ja ASIC Wizardilta tilasin ja perjantai-aamuna pistin tilauksen menemään. Se oli saman tien parin tunnin päästä, oli statusluki siellä, että shipped, eli lähetetty, laivattu. Ja tänään tiistaina sitten postelioni, postimies toi paketin suoraan ovelle. Savua tulee melkoista, toivottavasti ei palohälyt rupea huutelemaan tuolla. Katsotaan vielä meikäläisen tilasta. 50 N body. Tää on tyylikäs body ja siihenhän sitten tähän käy useampi erilainen akku. 18650. Oli pikkasen tiukka kun mä sitä tähän yritin, mutta kyllä mä uskon, että sekin tähän menee. Kun rohkeasti vaan työntää sen sinne. Jos se jää jumiin, niin pitäisi sen saa sieltä pois sitten, se on sitten sen ajan murha. Mutta 17670 Ultra Fire. Parista taitaa olla tässä nyt ja se oli tuolta, kun se tuli shipattu näin kerran sitä lataamaan, niin siinä oli ihan kivasti virtaa vielä. Joo, ja sitten oli tässä tilauksessa Flat Mouth Empty Cartridges, eli tämän näköinen paketti, tämähän on. Eli tuolla on sitten tommonen karto, mikä on sitten tämän näköinen systeemi. Onko se vähän savua? Siellä on tuommoista vanua sisällä. Tarkenna siihen. Joo, siellä on tuommoista vanua sisällä. Ja sinne tiputellaan sitten sitä nestettä. Ja se tykätään kiinni tuohon atomisaattoriin. Se vähän sauhuttelee. Pistetään se takas tuohon noin. Ruuvataan se siihen kiinni ja sitten vaan sauhutellaan.
Kyllä ainakin mulle riittää nää sahut, en mä tiedä. Ei ainakaan ihan heti kiinnosta mennä mihinkään 6 voltin megamodeihin ja extra large kartumisaattoreihin. Kyllä tää riittää hetkeksi. Tosiaan toi 18 milligrammasta nestettä olisi ihan kiva kokeilla. Mulla on nyt, mikäs toi on? Freedom Smoke Cherry Black. Ja se on 36 milligrammaa. En mä uskalla tota edes kokeilla, koska nämä 2/4, mitä mulla nyt on Candy Apple ja Aprikoissa, nää kyllä potkii ihan riittävästi. Throat hitti on melkoinen näillä, mutta hei. Tästä tosiaan, ei mun ihmeempi. Metsi rupeaa saattaa. Aika jees. Kyllä toimii. Ja sitten E-savuke Formin porukalle iso thanks. Sieltä saa tosiaan suunnattomasti apua näin kun aloittelee yrittää pähkällä, että mitäs laitteita pitäisi ostaa. Ja meitsihän ei niitä pikkusen semmosia 50 tai ekoteita sun muuta kaivannut. Kalusin jonkun tämmösen vähän jykevämmän, tukevamman patukan, mitä on sitten kivempiä meskellä. Että ei ne oikein ne kynänmalliset semmoset pikkulaitteet, niin eihän tää semmoista hommaa oo, että kehtais tossa niinku julkisella paikalla kuitenkaan vetää, niin joo. Ja SIP77 iso kiitos videosta, niistä on ollut paljon hyötyä. Mutta tosiaan sen atomisaattorin pesun meitsi kyllä unohti, että tässä tuli aluksi pikkasen semmoset kitkerämpää makua, että sen olisi tosiaan voinut pestä. No niin, sit ei muuta. Seuraavaksi varmaan sitten tilailee enemmän nesteitä, kaiken näköisiä ja enemmän eri näitä atomisaattoreita, pääsee niillä sitten vähän hifistelemään. Ehkä pari vara-akkuu lisää. Ja saa nähdä mihin tässä. Mitä se oikein keksii, varmaan jotain omia modeja tuun pikkuhiljaa tekemään. Mutta saa nähdä mitä niistä projekteista sitten tulee. Se on moro.